Minkälaisiin tunteihin sä tulit All Starsien kanssa tänne keikalle? Ymmärsin niinku tossa muuten, että Viro 100 vuotta, Viro 100 years independent, hyvillä fiiliksillä. Musta on erittäin kivaa tulla aina Viroon. Soittaa, täällä on aivan oma tunnelma mun mielestä. Se myös välittyy. Ja Viro 100 vuotta. Let's rock. Ja se oli vasta toinen kerta All Starsin kanssa lavalla. No itse asiassa kyllä tämä niinku oli, oli ensimmäinen. Tai ensimmäinen, ihan ensimmäinen. Kyllä. Ja tämä kokoonpano, tuleeko se olemaan tämän kokoonpanon kanssa nyt ainakin tänä vuonna vielä esimerkiksi? Toivottavasti. Mulla on kiva soittaa niinku tämmöisen All Stars jutun, että siinä on vähän virolaista väriä. Mulla on valvoilta. Homma toimii hienosti ja siinä on mulla hyvä swing ja buuki. Me ymmärretään toisemme musiikkikokoomaakin ja tänne. Toivottavasti saadaan tulla toisenkin kerran tänne. Kuinka kauan sä tunnet toista tyyppiä? Vallo jotakin. Niin. Vallo! Vallo! Kauan me ollaan tunnettu toisemme? Kuinka kauan me ollaan tunnettu toisemme? 15 sügisest aega. Nii et nüüd saab kolm aastat. Süksel. Aga toised? Vähän enemmän varmaan. Joo, on nad Dingo pitkä historia. Nii. Me aloitettiin jo vuonna 83, eli tästä on sit aikaa vielä 40 vuotta. Nii. Mutta mä jotenkin niin kun näen sen asian sillä lailla, että kiva soittaa myös muidenkin kanssa musiikkia, jos ihmiset pitää. Ja näin, niin ymmärrän tietenkin, että Dingo on oma yksikkönsä ja on tiukka juttunsa Dingona, mutta voi sitä sitten vähän muullakin tapaa vähän jamitella ja näin poispäin. Oletko sä esiintynyt näin, että sä et ole esittänyt autiotaloa tai remontoitu tukkia? Tällä kohdalla. Ei kun ylipäänsä. Tarkoitat? Elikkä konsertissa tai vuosien mittaan konsertissa. Siis onko suomalaiset jättäneet kysymättä sulta noita biisejä? Sanotaan niin kuin näin, että levoton tuhki mun autiotalon nahkatakkinen tyttö. Sinä ja minä on biisejä, niin kuin, että, jotka pitää esittää. Ja miksei? Niin. Mä tykkään edelleen. Niissä on oma soundi ja oma systeemi. Musta olisi ihan kummallista olla esittämättä. Siinä mielessä, että ootko tsekannut, että jos sä et esittää niitä kaikkia ennen, että te jätätte kaikki loppuun, eli encoreksi, ja lähetet jo lavalta ja niitä biisejä ei oo tullut. Mitä tapahtuu? Pitää. Ne on legendaarisia biisejä. Ja sen kyllä näki, että miehet, jotka eivät laulaneet toisia biisejä, kun naiset lauloivat, niin ne biisit lauloi miehet. Ja ne varmaan pitääkin olla. Viro 100 V. Juhlitaan sitä. Kiitos.